Tervetuloa Pulkkemestin matkaan! Olen pitkällisen kaivalluksen jälkeen saapumassa Tykheimon lumotulle saarelle. Katsotaan mitä on luvassa. Olen kirvannut delfiinien parissa, syönyt miekkavalaan karvaista ruhoa. Ja nyt olen saapunut tänne rauhanpyyssijaan. Matka on ollut pitkä, mutta ei se mitään. Olen niin innoissani. Kuvausryhmämme ja minä olemme tutkineet tätä aihetta jo monia vuosia. Nyt pääsemme salaisuuksien pariin. Kyllä, olemme juuri saapunut Tykheimon asuinsijoille. Täällä näemme heti ensimmäisenä vartijan, joka vahtii, ettei vihollisheimo pääse kaikkien näiden tykheimolaisten pariin. Tästä hauiksesta, tästä asustuksesta tunnemme, että hän on vahvin heimossa ja tärkein suojakapula. Kyllä. Ja nyt, voiko se olla totta? Katson kirjasta. Kyllä, se on kärkisilmukkainen tykheimolainen. Se tunnustaa tästä liivistä ja tästä mahusta. Maku on suoraan raskaasta keittiöstä, aivan kuin jonkinlainen musee. Ja tässä näemme jonkinlaisen, en tiedä mikä hän on, mutta jonkinlaista lehmistä hän on päässä. Ehkä hän on jonkinlainen soininmenoinen tai jotain vastaavaa, mutta musisointi kyllä häneltä sujuu. Jätetään heidät rauhassa soittelemaan ja jatketaan. Tykheimo. Siitä voisin kertoa vaikka tuntikausia. No, aluksi. Tykheimoon kuuluu noin 700 ihmistä näiden raporttien mukaan. Vanhimpia, eli niin kutsuttuja ABI-alkuisia ihmisiä, on noin 200, jotka ovat heimon vanhimpia ja fiksuimpia ainakin omasta mielestään. Tykheimossa on se erikoista verrattuna muihin mohimbialaiskantaisiin heimoihin, että jokaista miestä kohti on 10 naista. 10, voitteko kuvitella? 10 naarasta! Kuuletteko tuon alkukantaisen musiikin ja laulun hedelmällisen soinnin? Siellä voimme nähdä tykheimolaisten tanssivan. Minun on pakko päästä katsomaan ja kokemaan tämä. Olen vuosia odottanut tätä. Tämä on minun hetkeni. Osaan parhaat tanssiliikkeet. Kävin kursseja tätä varten. Nyt suohdan joukkoon, kukaan ei huomaa. Tykheimon asuinsia ja mystiikan valtakunta on täynnä ja pullollaan satoja tuhansia salaisuuksia ja tarinoita. Tässä on se. Olen odottanut pääsyä tänne satojen tarinoiden maailmaan. Täällä tosiaan ei ole sivistyksen jalka taivaltanut. Voimme huomata sen näistä erikoisista materiaaleista, joita näillä ihmisillä on päässään. Tykheimolaiset tosiaan eivät ymmärrä sivistyksestä mitään. He käyttävät raakaa voimaa suorastaan näihin väkivaltaisiin ja aiheettomiin elektronisiin peleihin ja muihin vastaaviin, eikä selvästi suorastakaan kymmensorminäpän järjestelmä ole hallussa. Ja tämäkin henkilö tässä on aivan sekaisin. Hän ei yhtikäs mitään. Ahaa, törmäämmekin vanhaan tuttuun lehmykäiseen, jonka olemme nähneet jo aikaisemmin. Hän ei sen vertaista mitään, joten bongoilemaan vain sitten myöskin. Näin loppukesän tullen on Tykheimossa parittelun aika. Täällä voimme nähdä johtajan ja hänen kiimaisen vaimonsa, joilla on selkeästi pienet söpöilyt kesken. Täällä taas voimme nähdä suomenkielellisesti ilmaistuna sinkut, jotka yrittävät kaamean himon vallassa saada
urostyk-heimolaisten huomiota. Tämä ei kuitenkaan ole hirveän helppoa, sillä tarjonta ja valikoimaa on. Seuraavaksi soinninmenoissa on tuleva se erittäin mystinen vaihe, jossa joku... Siellä ensimmäinen napataan jo mukaansa. En tiedä mihin he menevät tai mitä he tekevät. Eikä se itse asiassa meille varmaan kuulukaan. Mutta se on vielä sanottavan, että tässä on jotain niin ainutlaatuisen yksinkertaisen hienoa, että paria voidaan vaihdella. Hypätään pojasta mieheen ja miehestä poikaan, tytöstä tyttöön ja pojasta poikaan, kunhan on vain joku. Taas voimme nähdä mohimbialais-ugandalaista sotaraivoa! Se yllää! Se raivoo! Haluan tehdä tämän kaiken itse livenä! Tämä on kiehtovaa! Yhdessä kuvausryhmämme kanssa olemme mietiskelleet ja pohtineet synkät illat pitkin öin, missä on kohde, mihin Tykheimo iskee. Ja olemme päätyneet tuloksena, se on aivan oikein, Rellulaisiin! He iskevät suoraan rellulaisten Tyyssiaan ja vievät kaikkein arvokkaimmat esineet. Katsotaan ja odotetaan heitä, mitä he tuovat mukanansa. En ole ikinä nähnyt mitään näin jännittävää. Yliopiston luennotkin olivat jotain niin pelottavan Tyyssian. Katsokaa! Sieltä he tulevat sotasaalin kanssa! Siellä on vaikka mitä! Katsokaa! Siellä on jonkinlaisia alkualaisia esineitä! Seurataan! Tämä on mielenkiintoista! He on jonkinlaiset juhlat! Selkeästi voiton tanssia tai jotain on tiedossa. Menen pikkuystävieni luo katsomaan! Everybody had an ocean across the USA.